siellä TPS:n päävalmentaja Kai Suikkanen. Kai Suikkanen, aika murhaava alku TPS:n kannalta. Mitä siinä tapahtui? No sehän siinä alkuun ei tapahtunut yhtään mitään. Sehän se varmaan se syy on. Kyllä meillä oli niin helvetin huono erä, että eihän siinä ole kiistäminen. Annetaan kaveri pelata, annetaan kaveri tulla meidän saatana baariin ja reuhaamaan tänne ja tekemään mitä se haluaa. Mun mielestä se ihan näkyy tuossa meidän ylivoimapelata. 5-3 vastaan meillä on ensimmäistäkään laukausta, 5-4 vastaan meillä on ensimmäistäkään laukausta. Sitten ihmetellään, kun ei tule maalle. No tulihan niitä omaan päähän. Maalivahti ei saa mitään kiinni, niin sitten se on vain summa. Summa on tänne. Vittu ei yhtään taklausta. Kaikki oli niinku ihan pumpulipoikia. Ei mitään tapahtunut. Kyllä meidän pitää tätä koko hommaa muuttaa ihan radikaalisti, eikä tarvitse alkaa tekemään yksinkertaisia asioita kunnolla ja hyvin, eikä olla tuolla jäällä vaan viettämässä aikaa. Tuli varmaan selväksi. Siihen ei ole mitään lisättävää. Koko kuva. Rauman miehet ovat tulleet 100 kilometrin päästä kaukaa tänne Turkuun Suikkasen baariin ja hajottaneet paikat. 3-0.